Mikä peli tää on? Mä en tiedä. Mut moro. Mä siis törmäsin tämmöseen projektiin, joka on siis ollut tekeillä jo monia kuukausia. Ja mä törmäsin siihen YouTubessa. Ja nyt mä... Tää julkaistiin joku pari päivää sitten nyt tää Portal Reloaded modi. Ja siis mä tykkään Portal-peleistä tosi paljon, niistä molemmista. Ja ajattelin nyt, koska mä haluan kumminkin pitää tämmöset uudet Let's Playt mun omina muistana kumminkin, niin mä nyt ajattelin kuvaa nää tänne mun ekstrakanavalle, mistä ei kukaan niitä kumminkaan tuu kattomaan, niin sehän ei, niin se on just se pointti, että mä sitten pidän nää itselleni periaatteessa. Ja jos joku nyt näitä kattoo, niin moro, tänään on Portal-päivä. Ja mä oon tosi innoissani. Tää näyttää nyt tosi... No sitä näyttää kyllä ihan samalta kuin Portal 2 muutenkin, mutta okei. Portal Reloaded. New game. Select. Noniin, let's go. Mä saatan sitten vähän siirrellä tuota facecamia tarvittaessa, jos se menee johonkin tiellä. Mä koitan katsella, että se tuskin menee, mutta okei. Let's begin. Josta nyt vaan latais. Oh boy. Me ollaan... Hello, test subject. 4509. You have been in stasis for... 16 days. And... 4 decades. Holy shit, näitä on paljon näitä test subjecteja. Test subject, mä en osaa puhua. Welcome to the Aperture Science Long-Term Human Storage Vault. You have been selected to take part in a very special testing course. Okei. Kiva. Mä oon pelossani, mutta innoissani samalla. Pahakas muuten persästä olla tämmönen ihminen tommosessa. Federal regulations require us to inform you that the testing ahead may result in slight cases of sore throat or blurry vision or death. Joo, mä oon kyllä erittäin tietoinen tuosta. If you experience any of the aforementioned side effects, please do not hesitate to write them down in your test report. Joo. Kuolema nyt varsinkin on semmonen asia, mikä mä kirjoittaisin, jos se tulee mulla vastaan missään kohtaa. Kuinka kauan kamaa tää nyt kestää tää katsiin? This vacuum tube will take you to your testing area. You will be further instructed there. Got it. Okay. And up we go, I guess. Good luck. Kiitos. Ai jättä. Vitsi, toi oli muuten siisti. Ai että. Mä en oo siis mitään videoita kattonut tästä, ei mitään, paitsi vaan sen trailerin, mut siinä ei kyllä näkynyt niinku mitään, mikä spoilaas yhtään mitään, mutta... Mut sen mä ainakin tiedän, että tässä on kolmas portaali, kun Portal Gunin normaalit sininen ja oranssit portaalit. Oh my god, nää maisemat. Mä oon kaivannut näitä. Voinko mä... Oh, mä voin liikuttaa hiiltä. Miten mä oon tota tajunnut, okei? Okay. Wow. Ja siis tää musiikki on niinku ihan tätä modia varten sävelletty. Että tää ei oo niinku siinä originaalisessa portaalissa ollut ollenkaan, vaan nää on ihan uusia. Mut mä olin sanomassa siis, että tässä on kolmas portaali, joka on siis aikamatkailuportaali. Se varmaan tulee tässä ihan kohta selväksi. Welcome to the Enrichment Center. These automated messages will guide you through your test today. Kiitos. The door in front of you is programmed to open in approximately 20 years. This test can be solved in two different ways. Option 1. Wait patiently. Option 2. Time travel to the future. Yep. The choice Moros, is yours. Glados. However, Glados. If you prefer time travel, the Enrichment Center will provide you the means to pursue that option. The time portal will open, and testing will begin in 3, oh, shit. Let's go. 2, 1. Oh my fucking god. Mut siis, kattoako meitä itse Glados vai kuka tää jätkä on, kuka puhuu? Siis vähän kuin siisti, jos me nähtäis joku Wheatley. That you have not yet stepped through the time portal. Mä puhuin. Mä menen. Welcome
to the future. Time traveling through portals will be an essential part of this testing course. In order to help you distinguish between the present and the future, this part of the Enrichment Center has been left untouched for the last 20 years. You may see some signs of decay. Don't worry. The Enrichment Center is designed to withstand centuries without proper maintenance. Find a way to exit the chamber. No siis tuolla niinku ois... nappi. Mitä tää tekee? Mennään me taas niinku... Nyt mennään niinku menneisyyteen. Welcome back to the present. Kiitos. If you are ever unsure which timeline you're in, simply observe your environment. The present should always look a bit cleaner than the future. Joo, sen ehkä tajoo ihan tyhmäkin, mutta... Mut okei, siis vitsi toi on oikeesti... Tossa menee kyllä hetki, kun jossain tosi vaikeassa testissä sun pitää niinku this Aperture Science test subject teleportation device will dematerialize your body and rematerialize it in the next chamber. This process is absolutely safe. Usually. Niin, eli mitä siis, me teleportataan johonkin vai? Okei. Okay. Sitten taas tulee oikeesti siistiä. Mä en sit yhtään tiedä, että kuinka pitkään mä nyt teen näistä jaksoista. Mä nyt vaan kuvaan näitä sen verran, kun mä kuvaan ja siitä tulee uusia episodeja. Mut okei, siis me teleportattiin nyt vaan johonkin. These next chambers will involve cube and button-based testing with the perks of time travel. Joo, eli ihan perus nappula. Storage-weighted cube shittiä, mut vaan aikamatkailun kanssa. Okei. Okay. Moro. A cube placed in the present will appear in the same position in the future. Aika tää on siistii. Mut siis testejä on 25. Okei. Okay. Moro. Eli siis... Täällä on tulevaisuus, mut mitä jos mä... Moving a cube in the present will automatically update the location of the same cube in the future. Aivan, mutta mitä jos mä vien... Nice try, but bringing a present cube to the future violates the laws of causality and is therefore impossible. Okei, no voi helvetti. Mutta, nyt kun mä menen tänne... Hei, wait a second. Miksi tulevaisuudessa on nuo grillit tässä? Hei, mä tajun. Mä tajun, nerokasta. Siis tää valokin, kattokaa tätä. Itse mä oon kaivannut tätä oikeesti tämmöstä niinku kunnon niinku this uutta portaria. This future version of the cube can be moved freely, without affecting its counterpart in the present. It will stay wherever you leave it, as long as the present cube's destiny is not altered in any way. Joo. Mä sit yritän olla aina please continue hiljaa, to the next kun chamber. Tää puhuu. Mutta joskus saattaa edä vähän jotain juttua kesken, niin saatan palata päälle. Mutta siis mä niinku itse yritän keskittyä, että mitä tää puhuu, koska siis... Mä en halua missata mitään. Mikä tää on? Tämä on tämmönen hullu juttu. Okei, let's continue. Hei, ollaan me nyt niinku... Okei, nyt me ollaan nähtävästi sitten tulevaisuudessa. Mennään me alas. Understanding the concept of cause and effect will be vital to solving the upcoming tests. Simply put... Everything you do in the present has an impact on the future, joo. But not the other way around. Joo, minä ymmärrän. Kiitos. Kiitos tästä. Ai että. Let's go. Noniin. Eli me tarvitaan 2 kuutioa. Täällä on... Mut hei, hetkinen. Mennään katso tänne ensin. Onks tota... Miten tää nyt toimii? Me ollaan nyt tulevaisuudessa ja mä liikutan tätä nyt täällä. Otan ton palikkaan. Mutta... Vaat hei, voinko mä tuoda kuvitun tulevaisuudesta tänne? Voin! Okei. Okay. Ei mut hetkinen niin, jos mä nyt liikutan tätä, niin katoako toi? Tää nyt on vähän hakusessa vielä. Okei, okay, on, okei. Okay. Eli mä laitan tän tähän.
Ja pidän sen siinä. Ja haen tämän täältä uudestaan. Hello. Olisiko se mahdollista mennä tulevaisuudessa tuolta ovesta? Ei varmaan kyllä ole. En usko. Mennään vaan täällä. While it is impossible to bring a present cube to the future, this clever trick allows you to have two versions of the same cube in one timeline. This will prove to be very useful in future chambers. Juh, clever trick. No niin. Mitäs sit? Tää varmaan pistää ton alas. Kyllä. Tämmöstä me ollaan nähty kyllä aiemminkin portaleissa. Mut kun miettii, niin saako 20 vuotta näin paljon tuhoa ja... Tai no, tuhoa ja kaosta tai niinku tämmöstä aikaan 20 vuodessa. Kun täällä kaikki on niinku... alright, mutta tästä 20 vuotta tulevaisuutta niin kaikki näyttää täältä. Oiskohan se oikeesti näin? No mitä on nyt tämmöseen, mitä kun pitäis pelatakin? Okei. Okay. Let's get a cube. Hello? Give me the cube. Jos. Ei mut hei. Mitäs mä... Mitäs sitä täällä nyt tässä tapahtuu? Se sama kuutio on tossa. Mutta... Ponekki pitää laittaa kuutio. No sehän ei ongelma. Mut sitä mä kans mietin, että... Ei mut ei. Voinko mä hyppää tästä? En voi. Mutta kun mä otan ton tossa pois, niin sitten tää kuutio häviää. Ja mulla ei oo portaalipyssyäkään vielä. Mä en tiedä saanko mä sitä edes, kyllä varmaan jossain kohtaa, mutta... Hetken, jos mä otan ton tonne noin. Käykö se näin, jos mä nyt... Kyllä se varmaan menee näin, uskoisin. Noni, siellä se on, I'm here. Ja nyt, sä pysyt siinä. Mut miten mä... Tää... Miten mä... Pitääkö mun vaan olla nopea? Eihän se riitä. Miten tää pitää tehdä? Nyt pitää kans vähän miettiä. Vaan voinko mä hakea täältä uuden kuution? Onko se mahdollista? Mut mä en tiedä, että mitä mä sillä kyllä teen yhtään mitään, mutta... Mut mennäänkö tää niinku, että täällä on... Joo, okei, aivan. Se tuhotaan aivan kuutio. Tietenkin. Mutta... Jos mä tuon sen tänne... Mä en tiedä auttaako se mitenkään, mutta mä nyt vaan yritän hoksata tätä. Niin tekeekö se täällä mitään? Ei tee. No hei, jos tota... Tässä pitää käyttää jotain hullua mindtrickia, mitä mä en tajuu. Nyt on jotain hullua. Mut hetkinen, siis jos mä liikun tätä, niin meneekö se myös sen laatikon? Liikkuuko se? Joo, liikkuu se. On niin hyvä. Oikeasti miten tää on näin vaikea? Asiat mitä me liikutellaan tuolla... Tai siis se kuuta, mitä me liikutellaan tuolla, niin se vaihtaa paikkaa tässä. Mutta kun ongelma on... Että miten mä saan ton kuution pois tosta samalla kun mä oon tän päällä? Joo... Ehkä mä sittenkin vaan leikkaan tän kohan pois, missä mä vaan pähkänen, koska sitten... Tähän mä nyt itsekään jaksa kattoo semmoista, niin... I'll catch you up in a minute. Okei, nyt mä sitten tajusin. Tää nyt on vähän tämmöstä, että kun on uusi asia, niin pitää nyt opetella, eli siis... Mä toin tulevaisuuden kuution tänne. Ja se katoaa tuosta, kun mä liikutan tätä nykyajan kuutiota, näin. Ja mun pitää nyt ottaa. Mun pitää ottaa toi mukaan. Okei. Eli tehdään sitä nyt vielä. Mä otan sun mukaan täältä. Laitan
kutsut tuohon. Joo, siis mun oikeasti pitänyt vähän miettiä, että miten tää homma toimii. Mutta nyt kun mä tajuan, niin mä tajuan, ja mä toivottavasti ymmärrän ne myös jatkossakin. Kauan taas meni, joku 10 minuuttia, kun mä yritän tota yhtä simppeliä putseleja. Always remember, if you change the destiny of an object in the present, the future version of that object will be affected as well. If this sounds too complicated, you're in luck. The next chamber will only heavily rely on your understanding of this very basic concept. Joo. Mä uskon, että mä jokseenkin nyt ymmärrän tän paremmin kuin aiemmin. Hei, kattokaa noit kuhutat menee tuolla. Nice. Mut okei. Miksi tämä on niinku... Miksi... Vai voisko se olla, että... Hei... Miksi tää on päällä? Eihän tässä missään oo... nappulaa. Minä en tiedä. Aivan. Mitä mennä täältä näin? Clever. Give me the cube. Ja nyt mä saadaan se toinen kuutio täältä, niin mennään tän avulla. Eikö niin, että se on näin tämmönen companion cubein tavoin. Näin. Päästään tänne. Anna kuutio. Kiitos. Ja nyt sä katos tosta, kyllä. Mhm. Pääsekö tästä? Ei pysty. Okei, jos mä laitan tän tähän, niin mä saan portaat. Älä mene pois. Hei, halo, niin. Ja tää avaa oven. Ja toi... Mä en silti ymmärrä, että miten niinku toi oli äsken... Tai sit se vaan niinku vaihtaa sen, että kun tossa on kuuto, niin tää on päällä. Kun tossa joku tota, niin tää on aina päällä. Joo. Ai, mä en oo ihan varma, mutta... Joo. Okei, jos me nyt mennään tulevaisuuteen. Ja haetaan sieltä se toinen kuutio. Tämä. Ja mennään menneisyyteen. Tai nykyaikaan. En tiedä miten tätä tässä sanoo, mutta... Noin. Ja sitten... Siis tässä mun pitää ottaa kuutio. Tai antaa kuutio minulle. Ei mut hei. Pitääkö mun niinku... laittaa se... Nyt on kans vähän triki. Mun siis... tavoite on saada tähän, ja... Tähän vaan kuutio. No sittenhän mä oon niinku periaatteessa... Ei mut hei. Joo, siis mun pitää saada toi kuutio tänne jotenkin sille, että mä oon täällä jo valmiiksi, että mä voin laittaa sen tohon, ja... Joo. I think I get the idea somehow, mutta sitten niinku toi katoo tuolta. Ehkä mä taisin tajuta. Nyt mä otan tän. Joo, okei. Mut siis onks sillä väliä, että läpäisenkö mä testiin tulevaisuudessa vai ei ne? Sitä mäkään kans tiedä. Mut hei, joo, nyt otetaan tää tänne. Niin voidaan sanoa, että se on nappuralla, joo. Läpäisin testin, oh yeah. Ai että, tää on kyllä kivaa. Tuppa tänne. Boom. Good. By now, you hopefully understand the concept of cause and effect and how cubes behave in different timelines. Now, let's move on to something more interesting. Joo. Mä jotenkin ymmärrän sen, mutta se ei vielä ihan luonnistu multa niinku täysin, kun vois olettaa. Joten mennään sitten teleportaatio-juttuun taas ja mennään eteenpäin. Huh. Mut sitä mä kans mietin, että onks tässä niinku... Onks tää niinku pelkkiä näitä testejä? Vai onks tässä jotain niinku tarinaakin? Mut ei se mua kyllä haittaa, vaikka tässä olisi vantu näitä testejä, koska onhan tää... For the moment you've been waiting for. Aperture Science presents... Sano portalle pyssy. Give me the portal gun. The triple portal device. Triple?
This marvelous device will allow you to place three different portals. For now, however, to introduce you to the concept of portals in different timelines, the time portals will be placed for you. Okei, eli saadaan... Hei, kattokaa! Tää valotus on ihan erilainen kuin siinä alkuperäisessä portalissa. Mut okei, miten mä ammun tän vihreän? Ah, mä en pysty. Se varmaan normaalisti ammuttais tästä hiirirullasta. Mutta joo, mennään tonne. Ei oikeesti, tää on niin hiton siisti. Mut niin, mä olin tuolla sanomassa, että siis se ei haittaa, vaikka tässä on mitään niinku tarinaa, koska siis tää on kuitenkin täysin uusi puzzle-konsepti. Ja tosi mielenkiintoinen semmonen, niin kyllä se... Okei, nyt tuolla on port... Tuolla on nyt toi. Ja mä en voi käyttää... Okei. Eli, onko meillä... Mitä meidän pitää... Oho, mennään takaisin. Mennään tänne. Eli, tulevaisuudessa... Hetkinen. Joo, eli siis, tulevaisuudessa tässä on grilli. Mutta normaalisti... Hei, nää portaalit muuten jää tänne. Aivan. Ja sama juttu siis, jos niinku me nyt... Täällähän me voidaan pelellä näillä portailla mitä halutaan, eikö niin? Ja ne pysyy täällä silti samanlaisena, kyllä. Mutta jos me nyt täällä laitetaan vaikka tohon portaalle, niin se menee tohon kanssa. Mahtavaa. Minä ymmärrän. Mutta okei, mennään. A portal placed in the present will appear on the same surface in the future. Joo, sen mä tajusin. Okei, nyt mennään näin. Mutta miten mä... Ja näin olemme taas. Hieman fiksumpia. Hetkinen. Pääsekö täältä? Pääsee. Hei. Mä tulin... Tulinko mä just oikeesti alkuun? Onko mun suunta vasta näin huono? Ja mut... Mitä fucki? Tulinko mä oikeesti taaksepäin? Eihän mä nyt taaksepäin pitänyt tulla. Joo, mä taisin oikeesti mennä taaksepäin. Sori. Mä en nyt oikein tajunnut sitä. Hei muuta, kattokaa, tuo on valkoinen. No joo, okei. Okay. Noin. Ja seuraavaksi. Mennään tulevaisuuteen. Ei ku mitä? Paluu tulevaisuuteen, joo. Eli nyt tulevaisuuteen. Tuolla pitäisi olla portaali. Miksi se ei ole portaali? Hei. Tuolla on portaali. Ah, nyt se on siellä. Miksi se äsken ollut? En tiedä. Okei. Okay. Ja sitten mennään vaan eteenpäin. Whee! Näin. Siellä on maali. A portal placed in the future will not override its existing location in the present. Joo, sen mä tajusin. Good. Thinking in four dimensions means not only knowing where to place your portals, but also when. Hauska juttu. Pitäisikö mennä tonne? Nähtävästi. Mitä täällä? Täällä on vaan jotain autoa. Okei. Okay. Onko täällä näitä Ratmanin salapaikkoja? Ei. Tää on ihan tarkoituksella. Tuolla on sininen. Täällä on oranssi. Hello. Nice. Okei. Okay. Aika portaali vaan. Please ignore that. The decay of this facility over the past 20 years may have caused the destruction of some portal surfaces. Try to find a way around this. Joo. Eli nyt mä voin ampua tähän tämän portaalin. En. Mitä vittu mitä tää? Tässä on nappula. Okei. Okay. Näin. Mennäänpäs nykyaikaan. Hetkinen. Täällä on vähän reikiä katossa, ei muuta. Mutta no okei. Saako... näitä paikkoja voi vaihtaa. Mut mikä on niinku mun missio? Mitä mä pääsen tuosta ovesta sisään? Miksi mä halusin käydä vaikka tuolla? Ei siinä ole mitään järkeä. Mä voisin vaan suoraan mennä tonne. Joten tehdään se. Ahaa, se on...
Mä voin laittaa portaaleja tohon. No mikä juttu? Laitan nyt tohon sinisen. Ja menen tänne. Niin sininen pitäisi... Eiku niinku tää... Okei. Okay. Mut hei, jos mä nyt laitan tonne oranssin. Näin. Clever. No niin, nyt laitetaan tänne portaali. Tai siis aikaportaali. Näin. Ja... Mitä herättiin nyt? Mitäs nyt tapahtuu? Mutta kun täällä on nytten grilli. Eikö ei oo grilli. Tos on grilli, joo. Mutta... Miten mä pääsen tonne? On nyt se kysymys. En voi laittaa portaaliin. Mennään takas tänne. Mä en tiedä mitä me täällä tehdään, mutta katsotaan nyt vähän mestoja. Joo, no niin, nyt mä adun. No niin, mennään tästä takaisin. Tää on tonne portaali. Ja nyt. Niin. Mut miten... Tää nyt on present. Ja tuolla on portaali. Ja täällä on tulevaisuudessa, niin kyllä... Kyllä tänne sitä pitäis niinku viedä meidät tonne. Ei pidä, koska tässä on toi rikkinen seinä, missä se portaali ei voi olla. Aivan, olen idiootti. Mut siis oikeesti, miten mä pääsen tonne, jos mä voin laittaa mitenkään portaalita sinne? What the fuck? No en mä täälläkään tee yhtään mitään. Vai teenkö? Miksi tässä on portaalipintaa? Mä teen näin, että mä menen tonne. Laitan tonne portaalin noin. Sitten... Näin. Sitten kun tähän tulee aikaportaali... Aivan. Joo, tää on vieläkin niinku näette hakusessa, että miten asiat toimii, mutta... Nicely done. Kiitos. Take note. Because time portals exist in exactly the same location in both timelines, they can only be placed on surfaces which are intact in both the present and the future. Joo, sen mä huomasin just. Että... Tää näyttää hyvin oudolta, tää 3D-modeli. Hauska. This next chamber will involve the concept of momentum-based traveling through portals. You go in fast, you come out fast. Simple enough. Päteeks muuten toi momentum traveling aikaportaleissa myös? Mä en voi vieläkään ampua aikaportaleja. Sitä on musiikki muuten hyvä. What's here? Vai onks tää ihan niinku perus tätä, mitä portaalissa on aina ollut, siis... Jeppi, let's go. Oh yeah. Touching the material emancipation grills will cause any ordinary portal to fizzle. Time portals are not affected. Joku hyvä. If a portal closes in the present, it will also close in the future. So think about where and when to pass through them. Joku sen mä oon tajunnut. Mikä on niinku meidän juttu, minne meidän pitää mennä? Missä on ovi? Nyt me ollaan muuten tuolla... Niin tuonne pitää mennä. Ja... Joo, mikä tää on? No, se on aikaportaali. Okei, nyt me ollaan siis tota... Saako tonne? Ei. Nyt hetkinen. Ahaa! Saako tota... Totta kai saa, miksi ei saisi? Laitetaan tonne portaali ja tänne samoin. Jee! Mut hetkinen, kyllä mä nyt tänne pitäis päästä ihan yhtä lailla nykyajassakin, että mä sitten saan portaalit pysymään siinä. Mennään takas tänne. Laitetaan portaali tähän. Ja seuraavaksi... Joo. Seuraavaksi laitetaan tohon.
Ja... Eiku what? Onko niin tohon? Ja tänne. Jee, buu, jaa, no niin. And then... Siis tähän niinku pitäis olla ihan tällä selvä. Eihän mä mitään tulevaisuutta tähän tarvi. Nyt vaan hypätään ja mennään. Jee! Se ei riittänyt. Mun pitää varmaan hyppää tosta. Aika... Juuh, aika ihmiselvää. Nyt me ollaan siis tuttu nykyajassa, joten mennään tulevaisuuteen, jossa portalit eivät ole. Jossa portalit they don't affect my present portals. Näin, me ollaan taas täällä. Tehdään tähän aikaportaali. Mennään tänne. Ja... Tuolla... Hetkinen. Niin mä menin sen grillin läpi. Meninkö? Missä kohtaa mukaan? Mutta... Mikä se juttu, mihin mä tulin tänne? Tää on nyt aika... This is pretty tricky. Mennään itseasiassa takas tonne. Ja mut kun eihän me voida tehdä täällä yhtään mitään, koska... Meidän pitää mennä kumminkin tonne... Niin. Mitä me pitää tehdä se juttu tuolla nykyajassa? Näin. Tossa olisi kyllä aikaportali, mutta mä nyt käyn silti täällä, koska mä oon hyvä. Mut hei, voisko toi liittoinkin tähän putsalan ratkaisemiseen, että se on tuolla? En tiedä. Mut okei. Okay. Jos mä nyt... Tää on nyt aika tricky actually. Aivot, toimikaa. Nyt nää on tässä. Joten nyt mennään tonne. Mahtavaa, näin. Ja jos nyt... Tohon sininen. Hei mut hei! Voinko mä olla fiksu? Voinko? En voi. Mut voinko? Testataan vielä. Tuo saattaa toimia. Mitä heittää siis tänne? Noin. Jos mä jotenkin saisin tänne... Näin. Mennään tähän. Okei, joo. Ei se toimi. Joo, ei. Ei sitä pidä tehdä noin. Itse kun tuolla ylhäällä on aikaportaali ja se kyllä sais tän tota... Joo. Mä ehkä pausitan tähän kohtaan ja tullaan kohta takas, kun mä oon tän osalta ratkaistu. Okei, mä taidan tietää, mitä mä pitää tehdä. Ehkä mennään tulevaisuuteen. Ja sitten mennään tonne taas. Näin, tehdään tähän aikaportaali. Ja nyt toi portaali on tuolla. Joo, se piti tehdä näin. Oh, eli siis, joo. Nyt mä catchasin sen. Let's go. Outstanding. Now that you know all the essentials, how about shooting some time portals of your own? Nyt tästä tulee muuten tosi vaikeeta. Tai helppoa, en mä tiedä. Vie meidät pois täältä. Oh my god. Tää peli, tai modi. En tiedä, mä haluan kutsua tätä peliksi, koska... Koska mä tykkään peleistä. Noniin. Hello guys. Ahead of you is the Aperture Science Time Portal Activation Force Field. This field will activate and deactivate your ability to shoot time portals. It will not fizzle your portals or destroy cubes.
Se siis aktivoi... Ai ai. Nyt kun mä menen tästä uudestaan, niin... Niin mä en voi enää ampua. Mä en tiedä, miten tää toimii mitenkään missään, mutta... Mennään tonne. Great. The following chamber will combine all the elements you have learned so far. Good luck solving your first test while shooting three different portals. Kiitos. Mä oon tulevaisuudessa. Tää valo näyttää vieläkin hyvin oudolta. Mut okei. Eli täältä otetaan kuutio. Tuleppa kuutio kuule vaikka siihen, niin mahtavaa. Mitä mä... Se on portalipintaa, okei. Hei, voisko se olla? Ei se voi. En mä tiedä mitä mä ajattelin, mutta... Okei, toi momentumi ei riitä. Se ei riitä. Joten... Saatko tuo vaikka aikaportaali? Näin, me ollaan täällä taas. Ja... tehdään vaan suoraan kanssa niin, että pistetään tää sama kuutio tuonne. Saa samaan kohtaan, missä se tulee saskin. Sitten. Eli... Voinko mä laittaa tohon? Mä en tiedä mitä tää tekee. Mä haluun nyt vaan, ihan vaan, koska mä haluun tietää mitä se tapahtuu. Selvitinkö mä tän? Joo. Siis nähdään, joo. Okei, mutta mä tarvin ne kuutat vaan tänne enää. Mä tämän tohon aikaportaille. Ja... Tuolla on siis... Täällä. Annapa tämä minulle. Kiitos. Annapa se tohon. Ja sitten... Annapa tämä minulle. Ja näin. Easy. Well done. Traveling through a time portal will also transfer your current momentum into the other timeline. Kyllä. Sen huomasin. Se on kiva, että niinku kertoo nää mulle jälkeenpäin, kun mä sen itse juuri sain ratkaistua. En halunnut tippua kuolemaan, niin sentään. Mä osaan kyllä vähän B-hoppailla. Okei. Testiä taas. Testi 10. Olemme menty 10 putsleen. Holy shit. Näinkö nopeasti tää peli nyt on kohta ohi. Mut okei. Mitä tää nappi tekee? Nappi antaa mennä kuvioon. Mahtavaa. Anna kuvioon. Näin. Mitä täällä alhaalla on? Oi. Älä tipu. Tää vaan kattoo. Portaali. Aa! Tässä on tämmönen. Mitä nää tekee? Niin tuolla on uloskäynti. Tuonne kun pitää viedä kuutio. No, viedään kuutio sinne. Ei ku hetkinen. Pysyppä kuutio siinä. Niin... Nyt tota... Mennään vaikka... Joo, tähän ei saa. No mennään tänne sitten, aletaan tohon. Näin. Sitten, näin. Tää grilli on taas vieläkin. Hei, mitä helvettiä nyt? Mitä mun pitää tehdä? Mitä täällä on edes? Täälläkin on grilli. Mikä juttu? Haetaan sitä kuutioa täältä. Ja... Me vaikka siihen. Noin. Jos... Ei, hetkinen. Pistetään tonne, portaille. Näin. Voisikohan toi mitenkään onnistua, jos mä...
jos mä tota jotenkin saan ton, sen kuutio jotenkin tonne ja sit mä menen aikaportin napulla tonne. Ilman että kuutio tuhoutuu tai mitään muuta kannasta. Mä no kokeillaan. Pysypä siinä ja let's go. Vedäpä siinä nyt vähän aikaa. Ja mennä siihen. Oh shit, se osuu tohon. Älä viitsi. Tule alas. Mene. Voitko tippua? Kiitos. Niin. Näin. Sitten äkkiä mennään tulevaisuuteen. Eiku hei. Hetkinen. What? Missä se kuutio on? Ah, se on tossa. Okei, tää ei ole ihan toiminutkaan tää mun idea. Okei, mä taisin kökata just jotain. Tota, missä sä kuutenut on? Tuolla. Tuppa tänne. Näin. Ja otan tonne sinien. Näin. Ja sitten laitetaan sininen tuohon. Laitetaan sinne paikka, laitetaan tuohon aikaportaali. Näin. Mut hei, eikö se tuhoudu, jos mä vien sen tulevaisuuteen? Se taas muuten tuhoutuu. Mä unohin sen. Voi perse. Mut missä se tämän ajan kuutio nyt on? Se jää tänne varmaan. Eiku ei. Eiku niin, nyt se tuhoutuu, niin se pitää hakea taas tuolta. Voi perkele. Itseasiassa tehdään se nykyajassa, niin saadaan molemmat kuutiot saman tien. No, siinä on se. Juttu on se, että miten mä saatan kuution tonne. Hei, joo, se pitää laittaa tohon vaan se. Mä laitan taas stoppiin. Hei, onko mä oikeesti näin tyhmä? Ei, en mä voi olla näin idiootti. Kattokaas tätä. Mennään nykyaikaan takas. Oh my god. Mä siis tajusin jotain, että mähän voin... Enkäs mä voikin tehdä näin, että mä vaan menen tän kuution kanssa tipun. Mut hetkinen. Toi kuutio, se joo, se flippaa. Mä ajattelin, että niinku jos mä menen tästä kuution kanssa, sit mä menen tosta ylös sen kuution kanssa. Mut ku, eihän se onnistu, kun mun pitää tota... Tää pitää, niin. Kyllä nyt tässä nyt oikeesti... Mitä mä nyt ymmärrän? Koska mä kumminkin pääsen tonne ihan helposti. Koska mä... osaan. Pitäis mun katsoa tuota tulevaisuusportaleja tässä jotenkin. Jotenkin. No kun en minä tiedä. Mennään tulevaisuuteen ja haetaan toi kuutio. Oho. Haetaan tää tästä. Ja tuodaan se tänne. No nyt meillä on kaksi näitä. Mä en tiedä mitä menillä tehdään, mutta... Messä vaikka tänne. Okei, okay. mulla on idea. Tää saattaa toimia, mutta sit tää ei välttämättä toimikaan, mutta okei. Okay. Tehdään näin. Mä laitan nyt sut tippumaan noin. Ja mä... Ei voi, mut hei, mun pitää tehdä se tota... Että me mennään sunnaan samaan aikaan. Nyt mä tuon perässä. Näin. Me tiputaan. Hei, miksi sä et mennyt? Miksi mä halusin sun menevän? Minne sä menit? Sinne. Miksi tää ei tippunut? Niinku piti. Ja tipu, ja mä tuun perässä. Näin. Ja, mut se osuu muhun. Miten se... Niin, joo. Kyllä se muhun osuu, koska... Mulla on eri vauhti kuin sillä. Just sillä hetkellä. Mut jos mä menen ihan just melkein samaan aikaan.
Niinku näin. Noin, nyt meillä on sama vauhti. Ja jos mä nyt laitan tonne sinisen. Ei, mä olin mä olin liian hidas. Okei. Tom kyllä pitäisi toimia, jos mä nyt jos oikeesti miettii, niin kyllä pitäisi toimia. Pysy sä siinä. Älä vaan tipu sinne. Portaali tohon, noin. Joo, ei vittu. Ootko kiltisti vaan. Noin, ja mä tuun perässä. Please, älä osu muhun. No niin, hyvä. Ja siinä portaali. Noin, ja sitten mennään. Tule, tuu tänne. Ei! Mutta okei, se on uuden lähellä. Melkein sain ton. Tehän tää juttu kuvastaa vielä. Tuppa tänne. Älä nyt saa. Älä jaksa. Tuppa. Come here. Noin. Ja, mut hei, jos mä mietän päälle. No, silloin me ainakin tiputaan samaan aikaan. Am I right? Hyppä päälle, noin. Ja, up, better way. Noni. Ja sininen portaali, minne tuonne. Ei, se ei toiminut. Okei, vielä. Kokeillaan sen vielä. Se ensimmäinen yritys melkein toimi, mutta ei sit kumminkaan. Okei. Näin. Ja, let's go. Oh fuck, mä osken sen. Näin, ja nyt tuu tänne. Ohoho, bro. Mä olen hyvä. Ja nyt me päästään tonne ihan muitta mutketta. Näinkö vaikeeta se ole? Ei mut hei. Miten? Aivan. Kun tuo tulevaisuuskuutio häviää tuolta, niin sitten tää ovi avautuu. Mutta miten mä voin tehdä sen silleen? Okei, hei, mulla on idea. Joo. I have an idea. Tää tonne sininen uudestaan. Nyt me pitää tää sama juttu taas. Mutta me jätetään tämä. Joku voi helvetti. Pitää hakea taas toi. Tämä täältä. Come here. Näin. Mä toivon, että nyt laitan taas tuon sininen. Että sä et nyt tipu siitä. Hyvä, sä et tipu. Noniin, mahtavaa. Mut hei, nyt pitää kyllä tääkin testata, että mä en voi muutenkaan tehdä sulle mitään. No, mut mä voin laittaa sut aina. Joo, okei. Okay. Mä laitan nyt sinne. Sä pysyt siellä, okei. Okay. Mä käyn nopeasti tulevaisuudessa ja haen sieltä sen tulevaisuuskuution. Jos tätä meni sit yhtään kovempaa. Hello. Näin. Ja nyt tän pitäis kaiken järjen mukaan onnistua. Tippumaan, noin. Mä tuun perässä. Mä kusin, juu. I fucked up. Ja nyt please, älä nyt kuse. Näin. Ei. Jumalauta, miten mä elät osata? Hei. Eikä se vaan nyt kadonnu. Sitä taas karata. Mennään nyt tästä tää nopein perin, että. Hei. Tulepa tänne. Noin. Ei! Perhana. Mene se vaikka tonne, noin. Ja nyt, please. Let me just do this. No niin, hyvä. Ja portaali. Ja tän. Oh, yes. Näin. Ja nyt lähdetään tonne. Oi. Nice. Ja nyt. Puzzle solved. Että tää on muuten. Tää on oikeesti kivaa. Now, let's move on to some more advanced challenges. Kiitos. Mutta jotta näistä tulee jotenkin lyhyitä, niin voisin jättää tämän jakso ykkösen tähän näin. Mä ehkä pelataan nyt tässä vaan suoraan, en tiedä. Mun kyllä pitäis toi mun vappurimiksi olla kans valmiiksi. Mä nyt tein vähän kahta tämmöstä videoprojektia tässä samaan aikaan, mutta
Mä kumminkin jätän tän ykkösosan tähän näin, mä saatan jatkaa tota heti, niin heti nyt seuraavassa jaksossa, mutta... Mut hei, sen te näette sitten tulevaisuudessa, mutta te näkisitte sen jo nytten, jos teillä olisi tämmönen hieno aikamatkutus vempele. Anteeksi, mut joo. Nähdään tulevaisuudessa.